Olen mä jotain tehnyt oikein, kun mä sain tänään Kauhtsen ja Virkkalan alitalon tilalta tämmöisen, niin tästä vuodesta, vaikka mä oon ollut osa vuodesta, tämmöinen sukei noita rokkari, noita, on saanut eniten työkaverit äänestyksen ääniä. Olette tämän suositun työkaveri 2023, mutta olen jotain oikein tehnyt ja ollut kuitenkin sosiaalinen töissä ja näin. Ja sitten mä saan vielä tämmöisen, näytän vielä tassumitallin ja tuossa no voi näyttää, siinä näkyy oikein mun nimi, mutta näkyy tuomo, noin, jotain oikein mun tehnyt. No niin, tästä on hyvä, lähdetään liikenteeseen. Tein tässä lähtöä, niin katoin että onko puhelin datannut, mutta tuli 100%, niin ja tämä onkin tämmöinen, ei lähde, mutta no, laturi taskuun ja Menox, sano Annie Lennox. Nyt on kaikki avaimet, pääasiat on avaimet, reppu ja hiukset kiinni, hiukset on hyvin niin kuin pitää, sitten vain mun varaisovanhempia kohti. Täällä se on mun korolla tapa omalla paikalla. Saattaa repun pois selästä. Lähti jatkamaan. Tuossakin kävi ajelulla, mutta vanha mäki oli kotona, mutta ei ne yksi pariskunta, mitä mun piti käydä katsomassa, ne ei ollut. Jos sitä yhdistä käydä tänään myöhemmin, mutta nyt mulla on vähän nälääkä. Voisi ottaa karja. Lihaa piirakkaa, mäpä näytän. Ja laittaa lihapiirakan väliin tämmöistä kuin hyvä suomalainen arki kermajuustoa. Sitten vielä tyypillisesti ja mausteena vielä mikron jälkeen tietenkin ketsuppia. Phoenix, totta kai. Nyt on sen verran nälkä, että pitää vähän syödä, niin mä ajattelin, että jotain lihapiirakoita tehdään, eikä lihiksiä. Nyt muutko syömään? Niin tässä on tehnyt lihapiirakoita, pitää, tai teen, mutta siis halkaa sen näin. Täällä onkin aloitettu. No niin, kun tääpä meni nätisti. Noin. Sitten tätä suomalainen arkijuusto ja kermajuusto. Otanpa yksi tuohon. No. Ja toinen tuon päälle, että tulee vielä oikein ruokainen. Sitten luukku kiinni. Noin. Sitten Sitten mikro. Mikro. Tämä sanoisi 1.30. Minuutti 30 ja startti. Noin. Kolme, kaksi, yksi. Niin joo, juominen. Viimeinen purki maitua. Voi, kuinka lämpöinen nämä on.
lulajuustoa. Toimii. Tää odottaa vähän aikaa, että on lämpiä. Jäätyy. On tää vähän nälkä ollut. Mä viimeksi söin, kello on kuitenkin viittavalle 4 ja mä söin yhden tramaisen. Jouluaterian kylläkin. Piti tulla alitalolla jouluateria. Saa nähdä. Tästä ensi viikolla keksii. Että onko ensi viikko vähän niinku puolituinen. Puolikas viikko, ettei ole täysi viikko. Mä katson. Kolme kertaa viikolla ja mutta torstaina yleensä torstaina mulla ei nyt ei ole ensi torstaina ei ole töitä, että se alkaa jouluma. Hyvä on. On tuo kermajuusto paljon parempaa kuin normaali juusto. Se on yksi niinku, se on täydellistä. Voi voi. Nyt mun on tämä 16. päivä olisi Saija Tuupanen tuolla Urjalinnassa Sievisam. Niin saa nähdä, että jos oikein innostunut, mä voisin sitten kahtohan. Voisi vaikka katsiakin. Huomenna mulla tulee 20, niin voisi säästää sinne. Ja €26 kun oli lippu, mutta sitä onko näkee Saijan, niin se on ihan mukava. Sä tällä GoProlla kuvata samalla. Viime viikonloppuna oli tintsejä katsomassa Lappajärvellä kivitipuissa ja mä seuraan sitä Instagramissa ja vaikka missä. Ja maailmallakin kuuluisa ja USA vetää verkkausohjelmia ja niin tunteja. Ja Japanissakin on ollut Snoop Doggin keikalla. Ja kerran kun sattuu tulemaan harvinaisesti tuollaisella pikkuja paikkoilla niin kuin Lappajärvi kivitippu, niin kyllä sitä hyvänne aika on, kyllä sitä on käytävä katsomaan siellä. Sain muuten yhteiskuvakin. Niin. Vähän samalla tuota haaveissa, niin jos menisi sinne Urjalinnaan katsomaan sitä Saija Tuupasta, niin jos saisi hänenkin kanssa yhteiskuva. Hän on kyllä aivan ihana laulee, vaikka hänen musiikkinsa ei, tai hänen musiikillaan niin kuin lauleena hän on äärimmäisen lahjakas ja mukava ihminen ihmisenä varmasti. Mutta hänen niin kuin musiikkigenre on niin mun sydänä lähellä. Mutta häntä mä kyllä arvostan ja häntä mä kyllä käyn katsomassa, jos on mahdollista. Ja nyt olisi vähän semmoinen pikku mahdollisuus ja voisin kyllä itse käydäkin.
Mutta elämästä pitää nauttia. Ja jos on tämmöisiä iloaiheita pienenkin mahdollisuus, niin kannattaa käyttää ne. Ja on se mukava varmasti mennä, jos mä niin lähden käymään Saija Tuupinen keikalla. Okay. Mutta se, että parhaimmat keikat, mitä mä odotan enemmän kuin kesää. Kuuntelkaa. Odotan enemmän kuin kesää. Ja mä oon kesäihminen 110-prosenttisesti. Niin on se, että mä pääsen tammi- ja helmikuun välissä Patlepistin keikalle. Keikoille. Monikossa. Keikoille. Ja sitä mä odotan. Ja mä toivon, että mä saisin kuvata tällä GoProlla se keikkoja. Tän tiedä sitten miten se menee, että onko se niinku lupikohtainen vai onko se näin. Tai ainakin tuolla Tintsen noita keikkaa ei saanut kuulema. GoPro ainakin sen kivitipun iästään mukaan niin luokitella ammattikameraksi. Ja mä en ymmärrä mikä genre tai mikä idea tai millä perusteella. Koska en vaan niinku ymmärrä. En vaan niinku ymmärrä, että mihinkä se perustuu ja mihinkä se perustuu se väite, että se on ammattikamera tämä GoPro. Se on niinku, jos sanotaan, että kaikki saa käyttää GoProta. Ihan oikeasti. Se on tosi yksinkertainen näin. Mutta anteeksi. Niin en sanonut Tintsen keikaa, niin mulla oli kaikki noita jollut niinku nämä Manfrotton monopoli kaikki, mutta ei saanut. Ei mut kuin auto. Tää ei voi mitään. Se on semmoista. Niillä mennään, mitä meillä on annettu. Kiitos kun katsoit tämän videon ja olkaa taas kuudelle ja kiitoksia kaikille kiitoksia teille kaikille uusille seuraajille, jotka seuraa mua ja olen tosi kiitollinen kaikille. Ja tästä on hyvä jatkaa ja olkaa kuudelle ja olkaa kanavalla ja jos eiköhän tästä vielä ennen joulua tehdä tai joulun aikana tehdä vielä jouluvideo, niin siihen asti näkemiin. Bye bye.